Islandeilta. On tässä näin nyt. No periaatteessa avomerellä. No en oo avomerellä, koska siellä näkyy Air. Mukava pikku saariloinen. Mistä löytyy paljon mukavia ihmisiä. Muun muassa ruotsalaisia ja saksalaisia. Mä oon metsästämässä kilpikonnia. En metsästämässä, mutta yritän saada niiltä kuvatusta, mutta vähän hiljaiselta näyttää. Nousin tällaiselle ponttoonille. Mun vasen käsi on myös kamera kiinni, niin on mustien merimerkkien kanssa kiinni. Vedän vähän henkeä tässä aallokossa ja katselen, että jostain nousis kilpikonnat hengittämään vähän raikasta meri-ilmaa. Merivesi on lämmintä, sellaista varmaan 27 astetta. Sanotaan, että ei palele edes yöllä ja niin edespäin. Ei jumalauta tätä aallokkoa. Tää on melko homma. Täällä on kuitenkin kivaa. Toivottavasti on Suomessakin kuulemma kevät on kaunis. Kevät on kaunis ja meikäläisen next stop täältä Gilisaarilta niin on tuolla Mount Rinjanilla, eli aion kiivetä sellaisen vajaan 4 tonnin korkean tulivuoren ylös ja katsoa, että selviääkö siellä hengissä. Hyvää päivän jatkoa kaikille. Toivottavasti löydetään niitä.